turhauttaako hidas kasvu. Ollaan usein oravan pyörässä, vaikka kuinka juostaan ei tahdo auttaa. On kuin seinä olisi vastassa. Huomaamme kyllä oireen ja yritämme korjata sen, mutta mitä jos tekemiset ei auta? Missä vika? Pointti on, että teemme vääriä toimenpiteitä. Pinnan alla onkin piilosyy, jota johto ei välttämättä näe. On vähän kuin lääkärin käynnillä. Potilas kertoo oireen ja ehkä pyytää tiettyä lääkettä, mutta kokenut lääkäri on erikoistunut ratkaisemaan juuri tämän ongelman. Hän kuuntelee, tutkii, ymmärtää piilosiin ja antaa sitten täsmäkuulin. Vasta sillä ongelma poistuu.